Tervetuloa niinku Flasaburgeriin. Mitä sais olla? Mitä Smirrille tehdään? Ah, tosi ällöä. Miten olisi kirurginen operaatio? Ja jos sä luulet, että mä hieron linimenttiä sun rintaas, niin unoha. Sys nyt. Sä oot allerginen sille. Sä saat lensun. Tässä menee ikuisuus, eikä meillä ole videoita, eikä karkki, eikä mitään. Tänne se puteli. Ällöä. Jos ton juot, niin ei oo paluuta. Ota mut. Tiukat, pyöreät pakarat. Voi, kun sä oot jäykkä tästä. Mä hieron nyt. Mä hoidan jo. Mitä mä sit hieroisin? Joo, no vähän vaan. Ihana. Todella. Sun Mirris on sede. Siin litkus oli potku. Mitä siinä oli? Kirvely, hiikoilu, itku. Scooteri peruki päästä ja astu ulos kalsareista. Ei paha. Ei pöljempi. Ota mut! Sitten meni Suvi Ösuravi! On sokee! On sokee! Voinko mä enää koskaan soittaa ukuleleja? Tosi kaunopuheista! Jätti minä olen! Mutta et koskaan takaa. Minun pitää aina tehdä se. Pipari! Pinokkio! Niin sitä pitää. Tähän on sitä, mitä kaikki muutkin. Tekisitkö sen? Tekisin. Ihana. Ja voisiko joku nyt tuoda jotain uppopaistettua ja suklaapitoista? Ollaanko perillä? Otas noin vaatteet pois. Ei, älä välitä siitä. Jokainenhan sut tahtoo. Ei paha. Ei pöljempi.